Miten tavallaan, kun sulla on tää, tavallaan kaksi kulttuuria, ehkä kolmeenkin, jos miettii vaikka ismailaista kulttuuria siinä kolmantena, niin ootko kokenut rasismia yhteiskunnassa? Joo, mutta sit pitää taas olla kriittisiä siinä mielessä, että kuinka paljon se on oikeasti rasismia ja kuinka paljon se on mun tyhmyyttä. Nyt jos opettaja heittää mut luokasta ulos ja mä oon silleen, ja mä muistan, mä olin yläasteen silleen, mun mielestä oli vaan hauskaa, koska mä näin heti, kun mä sanoin opettaja rasistiksi, niin se opettaja jääty. Tiedätkö, ja se alkoi miettiä sille. Se oli sille kriisi, se oli sille, oh my god, onks mä oikeesti rasisti tässä, tiedätkö? And poor teachers, tiedätkö, mä oikeesti niinku, anteeks, kaikissa mun hölmöilystä ja näin. Niin tota, niille se oli niin iso juttu, ja mä saatan vaan sanoa sen, tiedätkö, ihan vaan läpä. Tiedätkö, mun mielestä se oli vaan hyvä läppä, ja ne ei pystynyt sanoa sille mitään. Joten siinä on sitä, mut sit varmasti jonkun verran sitä löytyy, joskus sitä tulee niinku ihan tuntemattomilta, niinku junassa. Mä muistan kerran, mä olin tota mun siskon kanssa junassa ja yksi vanhempi rouva, ei niinkään vanha, ehkä joku 5-60, niin alkoi vaan niinku haukkuu niinku mua ja mun siskoa ja sit tota sanoi, että sä viet kaikki työt. Tiedä, että te ootte työttömiä tälleen. Sitten mä silleen, hei mä oon Mäkkis duunissa, tässä on mun Mäkkikortti ja tuo hiljaa. Ja sit se nainen on silleen, no niin sä veit Suomen niinku työpaikan. Mä oon silleen, Mäkki ei ole suomalainen, että se on ihan ulkomaalainen. Sit se on silleen, ei me tarvita mitään Mäkkiä. Mä oon silleen, että okei, jos sanotaan, että ulkomaan, niinku tehdä kauppaa ja ylipäätänsä, koska mun näkökulmassa oli, mä olin lukiolainen. Mä oon silleen, että miten sä voit sanoa, että tehdä ulkomaalaisten kanssa niinku yhteistyötä on huono asia. Sä syöt banaania, toi banaani ei kasvanut Suomessa. Sä syöt omenaa, toi omenakaan ei hyvin todennäköisesti kasvanut. Kahvi, tiedät sä, niin kuin, että okei, lopetetaan nyt ulkomaalaisten kanssa tekee kauppaa. Katsotaan, mitä täällä Suomessa sit syödään. Ei millään paha, tiedät sä. And we all need each other. En mä sano, että niin kuin Suomi tarvii muita, vaan me kaikki tarvitaan toisemme, jotta me voida hyvin ylipäätänsä. Niin so, it was really weird. Ja se pisti niinku, sellaiset kokemukset pistää aina miettiä silleen, like, ah, do I belong here or what not. Mut toisaalta, tietysti, nyt vanhempana kun katsoo sitä asiaa silleen, että ihmiset on tosi epävarmia. Epävarmoja monesta asiasta syystä. Ja yleensä, jos sä katsot ne, jotka on rasistisia, niin yleensä niillä menee tosi huonosti. Ne itse töissä ja ne niinku kamppailee siitä resursseista. Oh. Mainoskatkos. No. Mut siis mun pointti vaan silleen, että epävarmat ihmiset käyttäytyy epävarmalla tavalla.